Tässä kuvataan tätä Grand Loikaatpon tapahtumaa. Olen sen verran tässä hämmentynyt, että sanatkin menee sekaisin. Tämä tapahtuma on täällä tämä juhla Loikaatpon nimeltään. Täällä on tuhansia ja taas tuhansia ihmisiä. Tuhansia kuumailmapalloja lasketaan taivaalle. Loistavat kuin tähdet. Seppeleitä lasketaan merelle. Toivotaan hyvää onnea ja hyvää naimavuotta. Näin täällä juhlat jatkuu. Pistetään hiukan tuonne taivaalle, missä näitä kaasupalloja on tulessa.